Joo. Morjesta. Elikkä nyt on nuuska pois. Nyt minä tosiaan tein sen lattian tuohon venneeseen ja rakennusmateriaalina oli Finfoam ja kumimatto. Ja siitä tuli lopputuloksesta, niin tuli hyvä. Hyvä, että on tyytyväinen. Eli nyt on tasainen lattia. Ei pidä ääntä. Vaikka sillä nyt on Finfoamia alla, niin ei minkäänlaista ääntä pidä. Ja tasainen. Ja vielä tosiaan näkyy, niin lui on Finfoamit alla ja tosi hyvä ratkaisu, ja tämä ideahan minä saan sieltä jenkkiläiseltä YouTube-kanavalta. Joku jenkkiläinen kanava oli, niin siellä oli tämmönen ratkaisu tehty. Kun tämä on vähän tämmönen kupeera, niin siihen tietää työtä vaneeristakin tehdä, että tämä on kätevä ratkaisu ja puhtalapion kannalta nyt, niin siinä ei tarvi mitään muuta kuin lattia paskantu, niin matto pois ja painepesurilla pessyä maton, niin se helpottaa venneen puhtana pitto. Mutta semmoisellakin ratkaisulla pystyy tämä venne lattian tekemään. Ja 3 metriä ostin kumimatto, 50 € ja Finfoamit saa ilmaisis, niin ei paljon tullut kustantamaan tuo lattia. Ja. Tänne on vähän kävin tuossa nuuska-ostoksilla. Mitä siellä on? Sisua, Lundgrenia, Kapteenia ja Kapteenia. Semmoisilla pitäisi pärjätä. Siellä on vähän batteria lavaa, tuo penne se otto mukka aina ja näin poispäin. Mutta joo, ei tässä muuta. Minä vielä ostan nyt kaapasta semmosen ressun tuohon venneen pielen, niin ei kaikki paska aina kun sitä puista lenttä ja kaikesta, niin jatkuvaa sitä paskoa tuonne venneeseen, niin laitan ressun tuohon pielle aina. Ei tarvii jatkuvaa olla hinkkoomassa noita. Mukavempi se on aina lähteä puhtaalla venneellä. Ja tuo nimenomaan nyt tämä lattian ratkaisu helpottaa sitä, kun nyt kun sillä on se, kun siinä meni semmoset kolot, niin niihin välit on aina täynnä, ja se on työlästä puhistaa tuommoinen lattia muuten. Mutta nyt siinä on tosiaan, niin ei kumimatto pois ja kopsatta ja pessö, niin se on siinä. No problem. Että semmonen. Heikkaat mulla tässä muuta. Pitää lähteä syömään. Käydä pizzalla tuossa ja näin ikkästi. Vähän pizzalla käydä. Avioliitossa ei ole vasta tullut kuin 13 kiloa suunnilleen. 13-14 kiloa niin on tullut avioliiton aikana painollisesti. Mutta mitä hätää on? Mitä hätää on vielä? Otetaan sitten pois, kun rupeaa posket näkymään takkoon päin. Sitten voiko vähän laihuttaa. Mutta ei mitään kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.